I'll try it again because it was forced stop. It was forcing stop. Yeah. Voitit pelin vai? Taisi tiedä. Minä olen tänään kaupungilla piereskellyt joka suuntaan. Ai mitä? Minä olin kaupungilla kertomassa vähän ostoksella. Oops. Why? Pojat oli koulussa ja vissiin uimaan. What's up? Oh. I don't know why. Mikä video? YouTube. Show message. Kaharrotaankin, nyt kaharrotaan sitten RSE Anime.